Linto SMP Season 3. Tiimi Mape pettynyt iFires. Kun mä joinasin, mä olen muuten jäljessä, joten mun piti saada nopeasti kierteen. Mä lähdin heti suuntaamaan mun tiimin tekemälle baseille ja hankkimaan gearia. Ja sit mä aloin grindaa. Tehtiin liitto, johon kuuluu esim. Snovix, Linto ja Vahva. Ja jonkin ajan keräämisen jälkeen mulla oli omaksi armorit ja kuolettava miekka. Ja myös rakennettiin pettyneenkaan McDonald's. Mutta sitten tapahtui jotain täysin odottamatonta. Mape, mun tiimiläinen, oli pettänyt meidät. Elikkä siis meidän liitto tuhoutui ja samalla Mape petti meidät. Sitten Mape vahingossa kompatlokas ja mä näin sen tilaisuuden saada sen kamat, eli kostaa. Mä lähdin siis heti suuntaamaan Mäkkärille, eli Mapen kuolinspotille. Otettiin myös uusi pelaaja CR mun tiimiin, että meillä olisi taas full tiimi. Sori, että oli näin lyhyt, mutta tilaa kumminkin kanava.